Paljonko Suomen tunnetuimmat tubettajat tienaavat? 21-vuotias sometähti Tuure Boelius tienasi vuonna 2020 126 000 €. Lifestyle-tubettaja Jaakko Parkkali laittaa vielä astetta paremmaksi yli 132 000 € vuosituloilla. Kaikkein aikojen tilatuin suomalainen tubettaja Lakko jäi yllättäen vain 80 000 € vuosituloihin vuonna 2020. Kaikkein eniten rahaa YouTubella takoo Suomessa unboxing-videoita tekevä The Relaxing End-kanava, joka 8,8 miljoonalla tilaajallaan tekee yli 230 000 € vuosituloja. Mitä mieltä sä olet? Maksetaanko tubettajille liikaa rahaa?